Joo. Minäpäs esittelen teille tämmöiset. Siinä on tämmöinen ruokatermari ja tällä tehdään sitten kahvia. Ja tämä pysyy 24 tuntia lämpimänä tässä systeemissä tämä homma. Ja, Elikkä tässä on tässä tämmöinen systeemi, että tästä lähtee kork, siinä yksi mukitullo. Nyt siinä on kaksi mukia. Sitten lähtee tuolta seuraava. Siitä sopii yhden mukin. Kolme mukia. Siinä on sitten pikkunen. Tuosta voi vaikka vauvajuo. Sitten pyöräytetään tämän. Ja tänne sitten, tähän osaan, niin laitetaan kiehuvaa vesi. Kiehuvaa vesi ennen kuin lähdetään sinne pilikille tai retkille. Ja sitten se kiehuvaa vesi kaavetaan tänne. Noin. Ja sinne laitetaan sitten ne kahvinpurut. Perää, kiehuavesi ja kahvinpurut. Ja sitten tässä on suodatin. Ja tämä laitetaan sitten paikalle. Tuosta kahva ylös ja siitäpä kuavellaan sitten tuoretta kahvia. No, aika kätevä systeemi. Tämä pitää ottaa niin pilikille. Pilikille ensi kerran mukaan tuo rysko. No niin. Katsotaanpas tämä termarihomma nyt ja kaavetaan sinne kiehuvaa vesi. Ja kuvitellaan, että me oltaisiin nyt siellä retkellä tai pilikillä. Me aamulla se vesi tänne kiehuvaan laitettiin ja nyt me kaavetaan se sinne tähän asti. Ja tällä tuotteella on ikuinen takuu. Lifetime warranty. Ja sitten me ollaan siellä ja sitten me kaavetaan ne kahvijaot sinne. Purut sekkaan. Ja sitten laitetaan sen suodatin. Sitten vaan kahva ylös ja kaavetaan kahvi sieltä. Siinä kun on se tuore suodatin ja näin, niin siinäpä on kaffetta ja tuore kahvia ja maitomiehenä tietenkin vähän maitoa laitan sen rippaksi. Siellä ei ole mitään muruja seassa tai mitään muutakaan. Ja hyvää kahvi. Niin noin se toimii tämä vehe. Ja se on varmaan just retkihommia, pilikkihommia, erähommia, kaikkiin tämmösiä, niin erittäin hyvä. Tosiaan elinikäinen takku on tällä vehkeellä ja 24 tuntia pysyy lämpimänä. Ei muuta kuin näihin kuviin ja tunneihin.